affair. It's on your back, feeling bad. Tulee paljon omenaan, kohta mehua tässä on kaikki niin kuin ennenkin. Vielä lienee lammet paikoillaan. Täytyis vissiin lähteä katsomaan. Yhden vanhan virvelin aamulla mä putsasin. On kaikki niin kuin ennenkin. Eräs leikki traktoreilla. Se tykkää niistä aina vaan. Minä laulu jänitteen. Puton riimit paikoille. On kaikki niin kuin Suomi kertomään. Ehkä mennään Turkkuseen, kaadetaan viinaa kurkkuseen. On kaikki niin kuin ennenkin. Mä tykkään tästä juuri näin. Soitella kanssa ystävän. San Francisco 69. Äkkiä kaiken ymmärrän. On kaikki niin kuin ennenkin. Ja pilvet on kuin laivoja. Ne taivaan rannassa odottaa. Kerran kotiin minut vie. Tämä röpelöinen tie on kaikki niin kuin ennenkin. Lasissa viini vähenee. Vaikka pyydän, älä mene. No vielä toiset ostetaan. Sulle malja nostetaan. On kaikki niin kuin ennenkin. No vielä ostetaan, sulle malja nostetaan, on kaikki niin kuin ennenkin. Pieneurut Pekka Grön. Kongat Malang Sisoho. Meillä on rummut.
Keimo Hirvonen. Basso Mitja Tuurala. Kitara Tommi Viiksteen. Mä olen mies, jolle ei koskaan tapahdu.
ehkä voidaan ymmärtää tässä sillä tavalla, että koska alkanut levyttämisen ja niin edelleen, niin 81 ilmestyi eka levy. Mutta soittohomma mä oon ihan niin kuin, muistan ihan melkein vauvasta lähtien ollut kiinnostunut musiikista, äänistä ylipäätänsä. Ja homma oli semmonen laulukin kuin Koukospähkinä kitara, joka kertoo, että konttasin radion ääreen pienenä poikana. Sellainen oli. Kiitoksia Lilli, onko tuo riittävä vastaus? Oli jo. Hyvä, katsele loppuun asti, niin tulee kaikki sun mielibiisitkin varmaan sieltä. Hyvä. Mut me ruvetaan kuuntelemaan musiikkia, seuraava biisi on Ville ja Lupineja. Olkaa hyvä. Yhdessä kuljetaan,
juoksen vuokses. Olen valmis kuolemaan, kuole vuokses. Hedelmät ovat pilaantuneet kaislakorissa. Voinko tehdä vielä jotain vuoksessa? Ja leivät ovat homehtuneet saviruukussa. Voinko tehdä vielä jotain vuoksessa? Oma vanha äitini annoi vuoksessa. Oman vanhan isäni annoin vuokses. Rakkaimpani kaikkeni annoin vuokses. Oman terveen järkeni annoin vuokses. Ja kellareissaan viiniruukut ovat rikki ja kaatuneet. Voinko tehdä vielä jotain? Hyhien huoneiden pellavalinat ovat mullaksi maata. Voinko tehdä vielä? Voinko tehdä vielä jotain vuoksessua? Ja kerran kalkki valkeat seinät ovat mustiksi vaihtuneet. Voinko tehdä vielä jotain vuoksessua? Olen valmis Kuka on ollut tai on esikuvasi muusikkona? Elikkä nyt siitä, mistä kaikki tämä lähtee. Niitä on paljon, mutta ehkä voisi sanoa, että kaikki blues-ukkelit, mitä mä oon nähnyt pienenä poikana Tavastialla esiintymässä. Löytyykö sieltä joku ihan selkeä erityinen blues-ukkeli, joka iski tosi kovaa? Siellä on John Lee Hooker, Son Seals ja Clarence Gatemount Brown ja Professor Longhair. Niitä on paljon. Ja silloin siihen aikaan, kun mä aloin päästä klubeihin, niin silloin niitä kävi paljon, oli mahtava katsoa ja sain nimikirjoituksia ja olin siellä fanina mukana. Ja tavallaan se käyttäytyminen, mitä mä huomasin, mitä ne hoiti sen hommassa, oli tyylikästä, hienoa ja jäänyt iäksi mieleen. Ja mä oon yrittänyt tavallaan nyt sitten vaalia näitä perinteitä. Justiin. No niitä on vaalia. Se muissa tää Laura Häkkisen silmät tarina. Ja mä tiedän oikein, miten sieltä pystyis vastaamaan. Siis selkeän vastaan on se, että jos tässä odotetaan albumia, niin albumilla on sen niminen biisi. Mutta mistä se biisi on tullut, niin se on ehkä sit kuitenkin, mitä tarkoitetaan. Ja se on semmoinen juttu, mikä on mun mielestä pyörinyt pitkään, ja
kun mä tämän nimeen mietin, siis tässä on sanottu, että se on täysin keksitty tarina, että se ei välttämättä tosi tapahtumiin pohjautuva. Mutta siinä on paljon mun juttuja ja muita, mutta silloin kun mietin, että mikä tämän ihmisen nimi voisi olla, niin oli tietysti mielessä Laura Marsin silmät ja nämä tällaiset, niin joku suomalainen vastaava, niin mä haluaisin ottaa mahdollisimman tavallisen suomalaisen nimen. Ja mun vanhemmat on tuolta Savosta päin kotoisin, niin kävelee Hautuumaalla, siellä on puolet niistä häkkisiä, niin se... Niin tota, sen takia se tuli mieleen. Eli Laura Häkkinen. Et se oli musta semmoinen niinku norminimi, perusnimi. Ja se tarina, siis itse tarina, se on joltain järkkäriltä kuultu juttu, eikö se näin ollut? No nämä on tämmöisiä legendoja, jotka elää ja legendojen pitääkin elää ja saada ilmaa alleen, että... Hyvä. Kyllä mä oon sen itse omasta päästäni keksinyt, mutta tosin sehän pohjautuu semmoiseen niinku perinteiseen tämmöiseen balladirunkoon. Tämmöisiä, yleensä niissä aina kuollaan jollain tavalla. Tervehdys J. Ja mä haluaisin kysyä sinulta sellaista, että mitä mieltä sä oot siitä, että kun ihmiset tekee sun biisestä kovereita, muun muassa kun Kari Vepsä on tekemässä biisistä telepatia-coveria, tai on itse asiassa se ei ole tehnyt. Mitä mieltä sä oot siitä, kun ihmiset kopioi sun biisejä? No, eihän sitä voi sanoa kopioinniksi, vaan se on lauluntekijälle aika makeeta, että on, joskus mun kappaleet, kun mä ajattelin, niin tuntuu siltä, että onko ne vaan semmoiset, mitä pystyn itse esittämään, että ne on jotenkin niin ihmeellisiä, että sen takia se tuntuu aika mukavalta, että joku välillä laulaa niitä ja muuta, ja sehän on... Se on hauskaa, että siitä vaan versiota tekemään. Mä en rupea sen enempää kommentoimaan niitä, onko ne hyviä tai huonoja, mutta perusidea on se, että ei muuta kuin levyttämään. Dallas Wayne on muun muassa englanniksi tehnyt ja Les Frogs taisi tehdä ranskaksi sun biisiä. Onko se kunnianosoitusta se? No se on hieno juttu ja niin kuin kaikissa muussakin asioissa, niin jotkut onnistuu hyvin, jotkut ei onnistu niin hyvin, mutta tuota... Les Frogsille on loistavia biisejä. Kyllä Dallas Waynein hän oli myös aika hyvä. Ja nyt pitää mainita tässä uusi aluevaltaus, niin tuolla... Samba-versio. Mun ystävä Eduardo on tekemässä, on itse asiassa niin tai nauhoittanut jo Ankkurinapista ja joistain muista biisistä. Se kuulostaa mielettömän hyvältä. Hyvä. Ankkurinappi ja Sambana, se on komeita. Ja sitten... Bossa Novaa kai se loppu, jos oli, en mä tiedä. Jotain latinoa kuitenkin, mistä niistä kaikista aina niin tarkkaa lukua pitää. Mutta sitten mennään tuonne puhelimen puolelle ja Jone Oulusta pitäisi olla linjalla. Terve Jone, ootko siellä? Terve, terve, moi. Onko hyvä meininki? Hyvä meininki, on. Ilmat on vähän kauseet, mutta muuten ihan jees. Hyvä, niin täällä Helsingissäkin vähän täällä miinaa tulla vettä, mutta ei kuitenkaan tuu. No ei muuta kuin sitten sulla on jotain kysyttävää J. Karjalaiselta kysymään vaan. Joo, moi J. Moi. Semmoista kysyttävää, että jos saisit valita ihan mikä keikkapaikka tahansa, mistä päin maailmaa tahansa, jostain kolkesta vaan, niin mikä on semmoinen paikka? Aika vaikea kysymyksen heitit tossa, että se hyvä paikka voi löytyä yllättävän kummallisista paikoista, esimerkiksi Rauman kumulus tai jotain. Jee, yeah, hyvä. Onks mahdollisuutta pidemmälle? Sä meinaat jotain niinku Tobagoa tai jotain Argentiinaa tai Buenos Airesa? Tai Port of Spainia tai... Anteeks, joo. Mikä sanoit? Tai Port of Spainia tai jotain Port naapuria. Port of Spain, joo. Jos sinne kamat saadaan järjestymään, niin... Mikäs siinä? Hyvä, siellä nähdään. Hyvä. No, Oulunkin varmaan tulee ja kohta tuossa tulee sitten meilläkin noi J. Karjalaisen keikat, mitä tässä kesän aikana on tulossa. Ja sit mennään Keravalle. Kukas meille soittaa Keravalta? No, moi, mä oon Ilona. Terve Ilona. Mitäs Keravalla? Ootko J. Karjalaisen suurikin fani? No, kyllähän sitä voi kuunnella joskus. Mikä paras biisi? No, Väinö se varmaan. Väinö. Väinö on muuten äänestettykin ihan suunnaton määrä, mutta joka tapauksessa Ilona, mitä haluat kysyä Karjalaisen? Joo, no mikä sen... Mielestä on paras nuorisobändi. Nuorisobändi? No Spice niin. Girls oli aika hauska bändi, mutta nyt tapahtui vähän ikäviä sen kohdalta, että siitä mä tykkäsin. Joo. Voiko sitä sanoa, se on kai nuorisobändi. Kai, niin. Joo. Niin. Se. Baby Spice on 32-vuotias, niin. Joo, eihän tässä jäljellä niin merkitys. Ei olekaan, mutta hei itse asiassa tohon jatkona, nimittäin mä huomasin äsken täältä faksista tuli just jotain samaan aiheeseen liittyvää. Kerkesin sen vilkaseen, se on täällä. Katsotaan, kuka on lähettänyt. Aino kysyy. Kiitoksia muuten Ilona. Mä unohdin sanoa sulle hei hei, mutta se tuli sieltä. Mutta mikä on sun lempi Spice Girls tytti? Siis kuka? No se taisi olla tää Geri, joka just lähti käymään. Ai ai ai. Et sen suurimman syyllä se oli mulla aikamoinen isku. Kyllä. Kuinka tää kokoonpano on muodostunut? Tää kokoonpano, mikä nyt on? No niin, eli Electric Sauna. Bändejä on ollut mustialaisia ja muuta. Joo, tämmösiä kokoonpanoja ei niinku biisejäkään, niitä ei sillä tavalla päätetä, että tämmönen se tulee olemaan, vaan ne kaikki hyvät asiat syntyy. Ja tavallaan me oltiin kaikki vanhoja kavereita oltu silloin, kun oli muita bändejä, mustalaisten yhtyeinen ja muut. Ja sit kun se yhtyeinen bändi loppui, niin
jotenkin me oltiin kaikki tässä, että niin kuin alettiin soittelemaan ja Keimo ja Mitjan kanssa ja Tommi ja Pekka Grönhän on sieltä vanhasta yhtyeenen bändistä. Ja Malang sitten löytyi Helsingin yöstä, että hyvät asiat syntyy. Kyllä, oliko siinä toi riittävä? Kyllä. Kyllä, selvä. Ja katsotaan sitten Mariana Turengista kysyy tällaista. Ärsyttikö Matti Esko Hytösen kirjoitus sinua? Elikkä oliko se viime viikonvaihteen lehdessä oli Matti Esko Hytösen kolumni, joka käsitteli J. Karjalaista? Joo, no eihän se mitään hauskaa tietenkään. Mieluummin lukisi hyviä arvostelua totta kai, koska on inhimillinen ihminen. Mutta hauskaa oltiin kiertueella tuossa ja yökerros sitten juteltiin ihmisten kanssa. Monet oli kauhean huolestuneita siitä ja oli pahtanut valtavasti mielensä, että kävikin niin, että mun piti rauhoitella, että älä nyt välitä, että se oli vain kirjoitus. Ja pakinahan se vaan on ja semmoista hauskaa pitää tietysti tietää ja sitä paitsi nyt siihen juttuun on kääritty kalat jo monta kertaa, että... No niin.
yhtä hyvinhän olen. Vain kurja keppi kerjäläinen. Do
Kaisla kysyy sellaista, että mikä on pahin mokasi, mikä on tapahtunut jollakin keikalla ja mitä silloin tapahtuu? Tämä on muuten kysytty kaikilta, toistaiseksi, jotka on ollut ensimmäisen Interactin lähetyksessä. Mikä on pahin mokasi? En mä tiedä, mä mokailen koko ajan, mutta mikä niistä olisi pahin. Niin. Koska tuonne mokahan on sellainen keikalla aina, että mitä pahempi, niin sen parempi, jos sä pystyt sen hoitamaan. Mä oon aina suurin piirtein ehtinyt sinne oikeaan aikaan. Mä oon ottanut sanoja älyttömästi ja kieli katkelee koko ajan. En mä osaa pahinta. Siis pahin. Tuolla bändi tietää joku pahin. Oikeesti tehdään muuten niin, että mennäänkin kysymään bändiltä, joo, mikä on niin. Hiin pahin. Mä otan tämän mikrofonin, kun tää on langaton, niin otan sä tää. Elikkä kuka täältä huuteli äsken, että pahin? Tietääkö Mitja pahimman mokan, minkä... Se oli toi. Otetaan Tommi kertoo, mikä on pahin moka, minkä J. Karjalainen on tehnyt keikalla? Eikö mä vaan ainoastaan niinku tilasin, että kerro pahin. Mm-hmm. Mä en tiedä, mikä on pahin. No. Mä oon untuvikko näissä niin. Kuvioissa. Okei. Sun täytyy palata takaisin. Okei, palataan takaisin tonne. Ja J-kään ei suostu kertomaan sitä pahinta. Kauhean moni on muuten sanonut, että yksi pahimmista mokista, minkä ne on tehnyt, että ne on yrittäneet sukeltaa yleisön sekaan silloin, kun on ollut kauhean meininki eturivissä ja yleisö on väistöriöt lentäneet mahalleen sinne. Onko sulle kerrot koskaan niin? Aina, mutta on saatu kiinni. Noniin, sulle ei luita mennyt siinä hommassa. Hyvä. Katsotaan sitten seuraava. Ja ahaa, mennään vähän vakavampiin. Turusta Annika Haaristo kysyy. Mikä on huonoin lapsuusmuistosi? Mielettömiä kysymys. Ehkä se on se, kun jäätelöpallo putosi tuosta tötteröstä maahan. Niin. Se on tosi surkea fiilis. Oletko tehnyt biisin siitä? No ehkä kaikki masentavat biisit kertoo jollain tavalla siitä niin kuin lapsuudesta. Näin on. Eli seuraavalla J. Karjalainen levyllä todennäköisesti kuullaan sitten tippuvasta jäätelöpallosta. Kun pallo putos. Näin on. Se on biisin nimi. Sitten tulee todella älykäs kysymys. Tämä tulee Eeviltä Riksusta. Ja Eevi haluaa tietää, miten nukut, seljällään, kyljellään vaiko mahallaan? Ehkä periaatteessa mahallaan. Ja mulla on ollut selkä vähän roalla, vähän kipeänä. Se on vähän vaikeuttanut sitä nukkumista. Mutta mahallaan se on mun perusasento kyllä ollut. Joo. Minkälaisia unia muuten näet? Väreissä, kaikenlaista. Mutta aika vähän painajaisia viime aikoina. Hyvä niin. Mihin jäi pillit? Joo, elämä menee eteenpäin ja jutut vaihtelee, ettei ne voi pysyä samana. Ja joskus rakastut johonkin juttuun, niin se muuttuu. Ja sillä tavalla, niin kuin monelle ihmiselle, että ne vieläkin puhuu mun pitkästä tukasta tai näistä torvista muista, niin homma vaihtuu koko ajan. Ja mulle tärkeä on, kun mä oon lauluntekijä ja muuta, että saada niin kuin... Et mä en pysty itseäni hirveästi muuttamaan, mutta siis on noi puitteet, se on kiva, että se vähän vaihtelee välillä. Joo. Ja jos se blues-suunta on menossa, niin... Homma tuntuu olevan hallinnassa. No niin. Ja se kuulostaa myös siltä, niin se on ihan oikea suunta. Joo. Mun mielestä. Selvä, siinä. Yleisöllä on jotain kysyttävää. Täällä joku viittilöi niin tiuhaan, että mennäänpä käymään täällä. Terve, kuka sä oot? Saila. Saila, ja mistä päin sä oot tullut? Saukkolasta tullut, ja mitä haluat kysyä? Miten tommosia hittipiisejä syntyy? No kitaralla niin. Ja magnetofoneilla ja... Niin, niitä vaan syntyy. Se on siinä. Se on siinä. Riittääkö tämä vastauksia? Joo. Itse asiassa kauhean moni on muuten kysynyt sitä, että tuleeko ensin melodia vai teksti? Ensin sävel vai melodia? Niin, ensiksi aika usein mulla on sillä tavalla, että kitaralla rämpytellessä syntyy melodioita. Joo. Ja sitten sit niiden pohjalle, niistä fiiliksistä tavallaan, mitä ne synnyttää, niin niistä sitten tekemällä tehdään se sanotus. Et ei välttämättä ole mitään sellaisia, että mielten idistä jotain, vaan niinku, että tekee hommia ja pyörittelee ja kirjoittelee paljon juttuja siitä fiiliksestä, niin sitten jostain se saattaa löytyä. No niin, hyvä. Nyt mennään sitten taas sinne Suomen aurinkoisimpaa kaupunkiin, eli Vaasaan. Terveisiä Vaasaan muuten. Ja Katriina on siellä. Moi, mitä kuuluu? Terve, no, Katriina. Heippa. Heippa, hei. Moi. Onko siellä hyvä meininki? Vastaako siellä aurinko tällä hetkellä? No, sataa täällä. Joo. Sataa. Niin täälläkin. Niin täälläkin. Hyvä. Mut Katriina, kysy Jiltä, mitä haluat kysyä? No, kuinka vanha Väinö on? Väinö on 3,5 vuotta. Ai jaa. 3,5 vuotias tällä hetkellä. Kuinka vanha sä oot? 9. Joo. Katriina. Tänne on
sankarit miehet, joita koko valtakunta arvostaa. Keitä ne on, ne sankarit, sellaiset sankarina, jotka tosi työstä palkintonsa saa. Sellaiset sankarinaiset, jotka kaunetellaan kaikki lumoa. Keitä ne on, ne sankarit, elokuvan sankarimiehet, jotka heikompansa tietään kumoa. Jo näkyy silmät ja suu, ei voi olla kukaan muu.
sillä sillä se Väinö on, on. J. Karjalainen, Elektrisauna, Intimation Interactive. Tänään on kuultu semmoinen määrä hittejä, ettei oikeastaan Suomessa missään TV-ohjelmassa ikinä tällaisia klassikoita ole ollut. Kiitoksia orkesteri, kiitoksia yleisö. Loistava iltapäivä ja oikein hyvää.